sormet verille. Mun aputuottajan tuoli. Perintöprinsessa. Ei suotta häiritse toi pallo tässä videokuvassa. Mitä? Mä en oo niin huono. Kyse totta. Muusikon ateria. Nam nam. Chinese makaronilaatikko. Toisen muusikon ateriaa. Poiskella. Näyttää sen tää paremmin. Ja kolmannen muusikon ateriaa. Ja sitä ei soittamatta takaisin. Skeba, mikä mä sanoin? Ota Skeba esiin. Setä. Skeba. Skeba esiin. Skeba.
Älä avaa niitä housuja. Ei se skeba. Ei sua tarvitakaan enää. Voitahan sä simuloida siinä. Kirjasto on kirjasto. Noniin, panatus mennä. Niin, mut soita tästä nyt tää. Pianon. Jota nyt on hukaisen valtajaisesta.